Tervetuloa kuuntelemaan MATLABin opetusvideoita. Opetusäänenä toimii tekniikan kandidaatti Panu Parviainen. Näiden videoiden tarkoituksena on opettaa MATLAB-laskentaohjelmiston alkeita. Kun MATLABin käynnistää, aukeaa ruudulle tällainen näkymä. Siinä on 3 ikkunaa, jotka ovat Command Window, eli komentoikkuna, Current Folder, eli tällä hetkellä aktiivinen kansio, sekä Workspace, eli työtila. Näiden ikkunoiden järjestystä voi halutessaan muuttaa Layout-painikkeesta. MATLABissa alustetaan muuttujia yhtäsuuruusmerkin avulla komentoikkunasta käsin. Esimerkiksi kirjoittamalla a on yhtä suuri kuin 2, luodaan muuttuja a, jonka arvo on 2. Kuten huomataan, myös työtilaan on nyt tallentunut muuttuja a sekä sen arvo. Työtilasta näkee näppärästi kaikki alustetut muuttujat. MATLAB oletusarvoisesti tulostaa kirjoitetut komennot komentoikkunaan. Jos rivin loppuun kirjoittaa puolipisteen, niin mitään ei tulostu, mutta komento menee kuitenkin perille. Tämä huomataan nyt siitä, että työtilaan on tulostunut muuttuja b, jonka arvo on 3. Vektorimuotoisia muuttujia luodaan kirjoittamalla hakasulkeet vektorin alkioiden ympärille. Vektorin alkiot voi erottaa toisistaan pilkuilla tai vaihtoehtoisesti pelkästään välilyönnillä. Vektorimuotoiset muuttujat ovat MATLABissa oletusarvoisesti vaakavektoreita. Pystyvektoreita voi tehdä joko transpoosimerkinnällä, eli piste- ja heittomerkki, tai kirjoittamalla alkioiden väliin puolipisteet. Huomatkaa muuten, että komentohistoriaa voi selata ylöspäin nuolella. Matriiseja konstruoidaan vastaavanlaisilla merkinnöillä kuin vektoreitakin. Matriisin alkiot ympäröidään hakasulkeilla ja rivin vaihto ilmaistaan puolipisteillä. Luodaan esimerkiksi 3×3 matriisi iso A. MATLABissa peruslaskutoimitukset noudattavat samantyyppistä syntaksia kuin monissa muissakin laskentaohjelmistoissa. Esimerkiksi yhteenlasku, vähennyslasku, kertolasku ja potenssiin korotus lienevät intuitiivisella tasolla tuttuja. Vektorimuotoisilla muuttujilla laskutoimituksessa on muistettava, että dimensiot ovat säännönmukaiset. Esimerkiksi edellä määritellyillä esimerkeillä yhteenlasku a ja c välillä ei ole määritelty. Vektoreilla ja matriiseilla kertolasku tarkoittaa määritelmän mukaista matriisituloa. Jakolaskumerkki tekee operaation, jossa matriisi kerrotaan oikealta sen käänteismatriisilla. Jos kerta- tai jakomerkin eteen lisää pisteen, niin MATLAB laskee laskun alkioittain. MATLABilla voi kätevästi myös muodostaa pienemmistä matriisimuotoisista muuttujista suurempia, jos dimensiot ovat kohdakkain oikeat. Muodostus tapahtuu normaalien merkintöjen tapaan hakasulkein sekä pilkuin tai puolipistein. Joissain tapauksissa voi olla tarpeellista käyttää matriiseja, joiden kaikki alkiot ovat ykkösiä tai nollia. Komennot zeros ja ones rakentavat tällaisia vapaavalintaisen kokoisia matriiseja. Komennolla I luodaan vapaavalintaisen kokoinen identiteettimatriisi. Matriisin koko saadaan selville komennolla size. Komentoikkunassa näkyy ensin vaakarivien ja sitten pystyrivien lukumäärä. Matriisin alkion hakutoiminta on hyvä osata. Käytetään esimerkkinä samaa matriisia A.
MATLAB laskee matriisin alkioiden järjestyksen alkavaksi ylhäältä vasemmalta ja jatkuvan pystyriveittäin oikealle. Näin ollen kirjoittamalla komento A suluissa 5, MATLAB hakee järjestyksessä 5. alkion. Täsmällisemmin haun voi tehdä niin, että hakee alkion esimerkiksi 2. vaakariviltä ja 3. pystyriviltä. Tämä vaatii oikeaoppista pilkutusta. Kaksoispisteellä puolestaan voi hakea matriisista kokonaisen vaaka- tai pystyrivin. Aina kun et tiedä mitä tehdä, kysy apua, eli kirjoita komentoikkunaan help. Helpin kanssa voi kirjoittaa jonkun komennonkin, jos haluaa saada lisätietoa esimerkiksi syntaksista. Kun kirjoittaa help++, ruudulle tulostuu ohjeet peruslaskukomennoista. Help-hakemistoja voi myös mennä selailemaan työkalupalkin painikkeen kautta. Tässä ensimmäisen videon asiasisältö. Toivottavasti opetusääni ei kyllästytä, sillä siihen ei ole muutosta tulossa.